OP-ryhmän pääjohtaja Reijo Karhinen, millainen vaikutus Yhdysvaltain uudella presidentillä Donald Trumpilla on teidän näkemyksenne mukaan maailmantalouteen? No tietysti se päällimmäinen iso kuvahan on ensin hyvin hämmentävä, siis tunteena, mutta sitten jos mennään näihin talouden koviin lukuihin, niin todennäköistähän on se, että lyhyellä aikavälillä se vaikutus on positiivinen, mutta että jotenkin panen niin ajattelemaan, että pitkällä aikavälillä tilanne voi kääntyä niin oleellisesti toisen tyyppiseksi. Minkälaisia vaikutuksia arvioitte, että Trumpilla on suomalaisiin kuluttajiin? Mitä kuluttajiin sinänsä on ehkä vaikea arvioida. Tunnetasolla varmasti aika paljonkin, mutta siis ehkä välillisesti sitä kautta, että kyllähän se meihin kaikkiin luo epävarmuutta ja sillä tavalla on huono asia, mutta että eihän siis Suomi, joka on avoin talous, erittäin vientiriippuvainen, niin se hänen ajattelunsa, joka on hyvin protektionistista, niin sehän on myrkkyä meille suomalaisille tai Suomen taloudelle. Mitä sanoisitte Donald Trumpille, jos tapaisitte hänet henkilökohtaisesti? Rauhoitu. Kiitoksia. Kiitos.